Morjesta vaan taas kaikille. Tänään meinasin, että puhutaan vähän sahoista. Ja noita sahojahan on kaiken näköisiä ja sitten on sahoja, mitkä on näissä retkeily bushcraft piireissä erittäin suosittuja ja ne on myöskin hyvin hinnakkaita. Edellisellä videolla siinä koivun kaatohommassa näitte mulla sen Silki Akkel 21 taittosahan. Saha maksaa noin 60. Ja sitten jos siihen joutuu vaihtamaan terän, niin kuin mä olen kerran jo vaihtanut, niin terä maksaa 35 euroa, ehkä enemmänkin kotiin kuljetettuna. Eli on näin niin kuin kohtuarvokas. Se on hyvä saha, en mä sitä sano, mutta se on aika lyhkäinen saha ja sellainen. Mä aloin sitten jossain vaiheessa niin kuin miettimään, että olisiko jotain niin kuin järkevämpää sahaa, mikä olisi myöskin niin kuin tehokkaampi ja halvempi. Ja ihan tavallinen käsisaha. 6,5 euroa. Ruotsalainen kapine. Tää on ihan älyttömän hyvä saha. Painoa. Olisiko saman verran mitä on sillä silkillä. Hyvin ohkainen. Saa helposti työnnetty reppuun. Pysyy tuolla, jos on tarve. Teho sahaa paljon nopeammin kuin mitä silki, koska silki on niin sanotusti vetosaha, eli silloin kun sä vedät se sahaa ja silloin kun sä työnnät, niin se ei saa. Ne terät on niinku tommoset dinosauruksen hampaat, eli ne on niinku vetoon tarkoitettu. Tää saha edestakas, tää on 50 senttiä muistaakseni tämän terä. Sitten on toinen semmonen, mikä on vähänkin jokaisella varten otettavalla outdoor- ja bushcraft-kanavalla. Saha käytössä on Boreal 21. Se on noin satasen saha. Taittosaha, eli on niin sanottu kaarisaha, minkä saa taitettua semmoiseksi pitkäksi putkeksi. Mulla ei ole sitä, hirvittävä hinta mun mielestä. Mä just katsoin ennen kuin lähdin, että noin sataseen päädytään. Jos Englannista sen tilaa ja postit siihen, niin noin sataseen pintaa on saha. On varmasti hyvä. Saatan ehkä joskus hankkia, varsinkin jos se tulee jollekin kotimaiselle suomalaiselle myyjälle, niin saatan narahtaa siihen, mutta sitten hain siihen vaihtoehtoa. Ihan tavallinen kaarisaha, sama valmistaja, ruotsalainen Bakho. En tiedä miten se lausutaan, Bakho. Terä on täysin sama mitä siinä Borealiksessa käytetään. Elikkä vaihtoterinä. Sinähän tulee alkuperäisesti, saat valita 3-4 eri vaihtoehdosta, että millaiset hampaat sä siihen otat. Mutta käytännössä niin mulla on ollut noita kaiken maailman sahoja, niin mun mielestäni tää ihan tahvallinen tämmönen karkea hammastus on kaikkeista paras. Sitten on se oikein se puille tarkoitettu, missä on semmoset vähän ihmeellisiä hampaita välissä. Ei ole mun mielestä ollenkaan niin hyvä kuin tää on. Ja tämä hinta oli 13 euroa. Menee aika hyvin tonne reppuun. Hyvä teränsuoja, tää muovinen. Mä tykkään tästä. Tää on helppo pujottaa tähän. Painaa tonne ja sitten painaa kiinni. Ja repussa menee. Ei jää paljon yli. Saa jopa ehkä kiinni, jos oikein tunkis tonne.
Elikkä mun mielestä niin siis tämmösen eräharrastuksen aloittaminen, niin sitä ei kannata välttämättä aloittaa sille, että oomaan kaikki viimeisintä huutoa olevat tavarat itselleen. Olen joskus silloin aikoinaan sortunut siihen ja ostanut kaiken näköistä rojua. Nyt mulla on sitä rojua kotona vaikka kuinka paljon, sitten on puolet on kadoksis. Muun muassa Pakko Laplander, semmoinen taittosaha, mikä on niin kuin tavallaan silkin kilpailija. En tiedä, en ole nähnyt muutaman vuoteen. Joko jäänyt mettään tai sitten se on jossain kotona. Mutta sitten hei, kumman näistä ottaisin mettää? Ottaisin molemmat ehkä. Mutta tuommoisen ihan tavallisen tämmöisen nuotiopuitten sahaamisen ja semmoisen, niin ottaisin tämän käsisahan. Ja tämä käsisaha on todella kätevä. Mä voisin näyttää tosta yhden semmoisen kikan, millä pystyy pienimmän puita pienimmän tosi näppärästi tällä, ja ei vielä ihan hirveästi voimia. No niin, ei sitten tullut viime torstaina videota, vaikka niin lupasin, ja syy oli siinä, että videota kuvaistessa meni tää yksi juttu pilaa, mutta toi koira kyllä pilaa tän ihan täysin. Mä etän niin kauas, mutta pulikasi. Niin, meni pilalle koska rupesin ihmettelemään, että mistä johtuu semmonen napsunta ja naputus videoissa. Ja säätelin vähän kameraa ja jäi muun muassa ääni siitä pois kokonaan. Ja myöskin sitten jollain tavalla olin onnistunut taikomaan ton manuaalitarkennukselle. Mutta nyt ajattelin, että tehdään nyt tämä loppu. Kepit mitä tässä on, niin on niitä ylijääneitä pölkkyjä siitä hätätuli videosta. Elikkä jos tämmöstä käsisahaa haluaa käyttää pienten pulikoitten sahaamiseen, niin silloin tuolla kun on se reikä, niin siihen laitetaan keppipoikittain ja tää tulee jalkojen alle. Sitten tarvitaan toinen keppi, johon sahataan lovi. Näkyykö se tossa? Mä sahasin se vinoon, niin kuin yleensä mun kaikki menee ihan vinoon. Mutta hyvin yksinkertainen systeemi. Elikkä tuo alimmainen keppi tonne jalkojen väliin. Toinen keppi, se halkeama, laitetaan tonne. Laitetaan tää jalkojen väliin. Katsotaan, että on suunnilleen suorassa. Puristetaan vähän. Ja sitten ei muuta kuin tästä sahamaa. Menee todella helposti. Pikkasen kierräytetään, jolloin saadaan esimerkiksi ton kokoisia pulikoita. Taas pikkasen lopussa kierräytetään, ettei se jää panttaamaan, kun painaa näin. Näin. Semmonen oli tämänkertainen video. Jokaiselle sahalle oma paikkansa ja oma käyttäjäkuntansa. Halusin tässä nyt vaan tuoda vähän esille, että myöskin nämä meidän perinteiset sahat ovat erittäin käyttökelpoisia edelleen. Ei tarvitse olla mitään järkyttävän kallista peliä ja vehjettä, että pystyisi me tässä retkeilemään ja harrastamaan. Video on varmaan ihan pyllystä. Ja älä tilaa kanavaa.
ainakaan jos tämä video perusteella, mutta ei muuta kuin nähdään seuraavan kerralla. Moro!